Moi! Me ollaan vahtimet Kuopiosta Kallanteista. Ja me käytiin ostaa muikkuja. Kohta me lähdetään paistaan. No niin, eli nyt me ollaan täällä paistamassa näitä muikkuja. No ja nyt me voitais vaikka esitellä itseämme. Eli mä oon Henriikka ja mä oon 15 ja mä oon harrastanut partio 2 vuotta. Mä oon Venla, mä oon 14 ja mä oon harrastanut partio 7 vuotta. Ja mä oon Saija, mä oon 13 ja mä oon harrastanut partio 4 vuotta. Me ollaan superenerginen ja nauramainen partio. Joo, ja me tutustuttiin meidän lippukunnan vaelluksella. Ja me haluttais partiomestareihin, koska se olisi jotain semmoista, mitä me ollaan ikinä ennen kokeiltu ja varmasti tosi hauskaa. Meidän partion semmonen rakenne. Niin, partion rakenne menee niin, että mä oon meidän partion aivot, Henriikka on nauru ja Saija lihaksi. Joo, ja me tykätään hirveesti syödä, pelata korttia ja tehdä ruokaa. Joo, ja ruoanlaitto on meidän vahvuus. Joo. Vaatit! Näin!